Tere tulemasta. Meidän sen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä videoaiheena on maanantain blogi. Joo. Joo, nyt on maanantai ja hyvää maanantaita teille kaikille ja oon nyt kotopihalla, niin kuin näette. Et joo. Niin, mut en näe enkin, että olen nyt koton pihalla. Juu. En tiedä, mistä toi koputusväli kuuluu. Ärsyttävä koputusääni. Juhu. Näin on. En tiedä, mistä toi kuuluu. Välillä sellaista. Ihan koputuksen ääni. Ei se tuu ovesta. Ei se oo tännen ääni. Vaan se tulee tuolta katolta. Et. En tiedä, mikä juttu. Sunnuntajan maana tämän päivän. Aina. On tullut ihmeellisiä koputuksia. Et. Joo. Et näin. Näin pois päin. Joo. Nyt mä oon siis kotona ja en tiedä mitä mä teen. Menen varmaan sisälle, mutta en tiedä sen jälkeen. Mutta jo nähdään kohta. Joo. Näin on. Nyt tultiin sisällä ja joo. Thank you.
Mun ei tarvii oikeastaan aina suoda mitään. Mun on kuin ehkä illalla kun paniini. Mä jotain tollasta. Mut joo. Joo. Minä lopettelen tämän videon tähän ja alan nauttimaan illasta, tai niin en enää missä kuvaa mitä vlogia enää haluan ennen kuin live alkaa. Joo. Näin on. Mutta joo, se on moro. Tilaa kanava nyt heti, tai tulee muuten. Hullusti videoita.